että valvovaa silmää enemmän liikenteeseen. Yleinen turvallisuus huolestuttaa kovasti. Kansalaiset on siitä huolissaan. Ja jos varsinkin pienemmiltä paikkakunnilta lopetetaan poliisiasemia, ja nytkin ne vasteajat on jo aika pitkiä, mitä tapahtuu sitten yhdenvertaisuudelle? Ja ehkä kysymys liittyy siihen, että onko tämä osana haja-asutusalueiden ja maaseudun alasajoa. Että palvelut vaan vähennetään ja lakkautetaan yksi kerrallaan niin, että vaikka ihmiset siellä voisivat asua, niin se tehdään vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Kristillisdemokraattien puheenjohtaja Päivi Räsänen, haluaako kristillisdemokraatit ajaa maaseudun alas? Emme todellakaan halua ajaa maaseutua alas ja poliiseja ei lopeteta, vaan tällä poliisihallintorakenneuudistuksella nimenomaan turvataan se, että myös poliisit ovat palvelemassa niin haja-asutusalueella, niin liikennevalvonnassa, niin hälytystehtävissä, eikä poliisipalveluja olla ajamassa alas, ainoastaan sitä hallintoa ollaan vähentämässä.